Terve taas. Olemme selvinneet kalastusreissulle. Ei olla yötä, ei tultu kärsimään, mutta ei ole ruokaa mukana, joten tarkoitus olisi saada ahventa tuolta pannulle. Ollaan Nuuksiossa Saarijärvellä, täällä on ihan hyvä ahvenkanta, hyvän kokosta. Ja ainut keiti mikä on mukana on risukeiti ja vanha pakki. Ja ainut tulentekoväline niin on vanhat tulukset, niin jos ei saada tulta niillä syttymään, niin sitten ei syödä sitä kalaa. Niin. Mutta näyttää ihan, ei ole maastopallonvaroitus voimassa, mutta ihan silleen ok kuivaa maastoa, niin kyllä risuja löytyy. Ja tosiaan kun ollaan kansallispuiston alueella, niin sitä risukeitintä saa käyttää täällä niin kuin muitakin retkikeittimiä. Mutta joo, ei siinä. Tänään tarkoitus kalastaa aika pienillä vieheillä. Vältellään noita haukia tuolta rannikosta, niin koitellaan saada sitä ahventa ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Niin tervetuloa mukaan ja kiva kun katselet tätä. On siellä kyllä vettä ainakin. Kyllä uppoaa syvästi. Kivi. Tosi mahtavaa kun näkee hirveän kauas kun aurinko paistaa sivusta ja polarisoidut lasit. Tosi kivaa. Joku on jonkun tölkin dumpannut tonne. Toivottavasti vahingossa. Katsotaan jos saadaan se ongittua jossain kohtaa pois sieltä. Joo, tää Saarijärvi on tosiaan ihan hyvä ahvenkanta. Olen useamman täältä saanut vuosien varrella ja ne on aina ollut hyvää ruokakokoa. Tää jättiläisiä on tullut semmoista tasasta 200-400 grammaa aina. On syvää. Ahve yleensä nappaa tuohon vajoitusvaiheeseen. Kyllä tässä hereillä pitää olla. Toki se vaihtelee, mutta yleensä. Ja saman on tuolla pohjoisessakin huomannut, ainakin harjuksella. Tykkää tosi paljon kun vajottaa. Suurin osa harjuksista mitä on tullut, niin on tullut vajotukseen. Jotakin taikaa siinä on. Katsotaan. Tuossa on kaikki pikkujikit ja unohinko muut kotiin. En. On ne täällä. Jotenkin tosi draamaattista on tuosta pohjoisen reissusta. Siellä oli niin kylmä, ja parhaimmillaan lähellä nollaa yöt. Niin no, nyt teki hirveä määrä täällä ylimääräistä ja lämmintä vaatetta mukana. Katsotaan mitä me pakista löytäisimme tähän päivään. On vaihtoehtoja vaikka kuinka. On kirkasta vettä ja kirkas päivä, niin ehkä me voitaisiin tämmöistä kirkasta lusikkaa tai sitten ihan peruskirkasta lippaa tarjoillaan. Ja me otetaan tuolla kirkkaalla lipalla. Lähdetään vähän tutkimaan noita rantoja, mitä tuolta löytyy. Kuitenkin jatkuu tuota rantaviiva ihan käveltävänä tuonne pitkälle. Niin katsotaan, koska tähän paikkaan aina pääsee takaisin. Niin tullaan pitää takaisin sitten viimeistään kahvit keittelemään tai jotakin.
Ei ole vielä tullut kalaa, se nyt ei varsinaisesti yllätä. Mutta keitellään nyt ainakin kahvit tässä välissä. Katsotaan saadaanko ne tulet tehtyä vaiko ei. Mä tossa kävin jo matkalta, otin risuja ja käpyjä poltettavaksi. Sitten savotaan isomman mallin tänään mukaan, kun sitä nyt on kivempi kanniskella tällä päiväretkellä isompaa. Sitä ei mettää jaksa ottaa. Tai mettään kuin siis vaelluksilla. Tai joo, aloitetaan tästä keittimestä. Ja tähän on 1000 eri mallia olemassa. Mutta jos ei ole tuttu. Otetaan pieni paussi. Hanskat. No niin, hanskat helpottaa. Toi nyt on vähän käytetty, se on niin nokinen, mutta on pienempi savotankeite aivan noissa. Mutta niin, olin sanomassa. On 1000 eri mallia, mutta mun käsittääkseni suuri osa näistä nyt on tämmösiä kasattavia pala palalta. Ja sitten sitten on semmosia, missä on niinku saranoita, että vaan kääntelet ne auki ja siinä on 4 seinää, pohja ja sitten tullaan päälle ristikko. Tässä ei ole mitään välipohjaa, mihin niinku hiilos kertyy tai tippuu, että se vaan kasaantuu tonne pohjalle. Jos nyt pitkään polttaa, niin sitten se alkaa vähän tukehtumaan, mutta mä en näitä koskaan pitkään polta. Keitän vedet tai grillaan kalan. Niin se ei ole minua haitannut. Edessä nyt luonnollisesti syöttää aukko tai sitten voi tätä päältä tiputella. Kasaan käpyjä pohjalle. Tai aina niitä löytyy. On tämmösiä mukava ilmavia, ne vähän eristää noin puut. Tai meidän risut ei mene ihan läjään tonne pohjalle. Otetaan toinen vielä pois näistä. Vielä tarvitaan. Ja kaikissa risukeittimissä, koska nämä on ohutta peltiä, niin ne aina ajan kanssa sitten vähän vääntyilee joka suuntaan. Nämä pienet on niinku tuohon sytyttämiseen. Ja nämä vähän isommat on sitten polttoainetta. Tosiaan maasta pitää risut kerätä, ainakin kansallispuistossa ei saa maahan kaatuneista puista ei saa katkoa oksia. Minun käsittääkseni. Näitä pikkusia mä nyt tässä pilkon vaan tuohon alkuun. Ne menee syttyjän päälle. Ja sitten sinne ruokitaan isompaa sitten polttoaineeksi, millä sitten toivottavasti vesi keitetään. Nämä on vähän pitkiä, mutta kyllä ne sinne menee. Pakki on aika kaponen, niin pystyy syöttämään sitä välistä kyllä. Vähän nyt pitää lajitella näitä, että vähän pysyy järki tässä touhussa, mitä tekee. Mä oon ton pakin uhrannut näille nuotiotulille. Kannen mä pidän suht puhtaana. Sitä sitten pystyy juomaan ja syömään mukavasti. Siitä reilummat kahvit. Tarkoitus nyt oli noilla perinteisillä tuluksilla tehdä tulet. Siivota sitä vähän rojuja pois. Mutta joo, siis tätä vanhaa trangian kantaa on käyttänyt risukeittimen pohjalla, jos ei löydy kallioa. Kyllä se maasto kyllä palaa tosta. Noista raoista tulee sen verran tulta ja tää käy kuumana, niin kyllä maasto palaa. Tuluksia. Muistakaa sitten, että kipinärauta on eri asia kuin tulus. Jos menette kauppaan ostamaan tulukseen, niin tässä on tämmösen. Tai joo, otin kotota
katajankuorta ja tuohta. Sitten hiiltynyttä lakanaa, tulusrauta vai karkku. En ole siis mikään tietäjä ja ammattilainen. 3-4 kertaa nyt tuluksella sytytellyt. Idea on siis se, että tähän kiveen kun lyödään, niin meidän pitäisi saada kipinä. Nyt tuli vaan tuosta murua. Kyllä se kipinää lyö. Tämä on myös niin kirkasta, että ei näe. Mutta joo, se lyö kipinää. Ja sitten siihen päälle otetaan tätä hiiltynyttä kangasta tai taulakääpästä tehtyä taulaa. Mulla nyt on kangasta. Idea on siis lyödä tähän päälle. Tai siis tarkoitus on siis tähän kiven päälle pistää se, mihin lyödään se kipinä tässä tarkoituksessa. Niitä kipinöitä voi lyödä myös alaspäin, jos sulla on vaikka kuivaa hiiltä tai vastaavaa, mutta idea on nyt, me lyödään tästä ja kipinä tarttuu tähän hiiltyneeseen kankaaseen. Ja sitten me saamme tulen. Noita pieniä tuohinpaloja nyt ei tarvita, tää isompi. Tämähän on rutikuiva. Me ei tarvita. Mutta joo, tässäkin kuten kaikessa, niin tapoja on monia, miten tämän voi tehdä. Minä teen tämän nyt tänään näin. Eli meillä on tätä kuivaa katajan kuorta. Sitä pitää käsissä vähän työstää. Siitä saadaan tämmöistä oikein pölyttävää ja tämmöistä ilmavaa. Sitä voi vähän repiä. Tätä on nyt aika vähän. Katsotaan riittääkö se. Tähän voi myös käyttää sitten heinää. Ja niin no heinää, katajan kuorta. Sitten sinne voi pistää jotakin pieniä tuohen palasiakin niin repiä, jos sitten saa höttöjä ilmavaa. Idea on saada sinne niin ja sitten juuttinarua voi käyttää, mutta sekin pitää työstää tämmöiseksi. Idea on siis saada tämmöistä hyvin ilmavaa ja höttömäistä ja aivan rutikuivaa sytykettä tänne tuohen väliin, tai siis sisään. Eli teemme tämmöisen tuohirullan. Kas näin. Ja sitten kun me saamme tuohon kipinän, niin me laitamme sen ja se alkaa kytemään. Niin se pistetään tänne. Ja sitten tämä suljetaan ja alamme puhaltamaan. Tää nyt on aika kaposen näköinen tää meidän rulla tässä. Katsotaan onnistuuko, onko tää liian tiivis. Tää pitäisi olla kuitenkin aika väliä, että tänne saa sitä ilmaa. Tää tuohi on niin pirun kuivaa, että tää meni ihan tämmöiseksi käppäräksi. Jos siitä nyt tommosen jonkun ilmavan paketin saa, niin hyvä. Se yksi hanska käteen, koska toi kivi on aika terävä koko ajan, joka paikasta. Ei rikota sormia. Tässä tuohon reunalle pistetään tuo kankaanpala. Ei ihan kiinni siihen reunaan. Nyt on aika kaukana, mutta ei nyt ole varsinaisesti mikään opetusvideo, vaan teen ja kerro mitä tässä pitäisi tapahtua, niin katselkaa sieltä. Heti. Oho, helpoksi tehty. Mutta joo. Kipinä ottaa tähän, tää alkaa kytemään. Tää ei niin kuin leimahda tuleen tämä kankaanpala. Otetaan se
tässä ei enää kiire, kun me saadaan tää kytemään. Niin nyt se sitten kääritään tänne ja sitten se puhalletaan silleen aika kevyesti. Ja vähän tälleen ylöspäin, niin ne savut lähtee tonne eikä tuu silmille. Sitten tätä pitää vähän käännellä, että saa sen kipinän sen. Me tästä tilanteessa sen katajan alle. No, syttyykö se? Syttyy. Hanskat helpottaa tässäkin kyllä, jos toinenkin niin helpottaa. Kas näin. Saimme tulen lyömällä kiveä. Sitten otetaan tätä pienintä risua ja laitetaan se tohon. Tää on hyvä pitää noin tuolla tulen tolla puolen, niin palaa kädet. Tai joo, tää pikkusilppu nyt on vaan polttoa. Ei siis polttoainetta, vaan sytykettä. Et näitä pikkurisuja, jos näillä haluat vedet keittää, niin saat aika paljon kyllä kaivaa niitä tuolta. Ei tähän myöskään liian isoa kannata ahnehtia. Kun tässä ei ihan älyttömästi nyt tuota poveria kuitenkaan oo. Tätäkin voisi vähän motivoida palamaan paremmin. Noin. Ottakaa huomioon, jos nyt alatte harrastaa risukeittimiä, niin tarvitsemme niille kuitenkin palamattoman alustan. Tai joo, nyt tässä kohtaa tää ristikko on. Tää nyt olisi totta kai siis... No. Tuo ristikko nyt olisi hyvä laittaa siis jo heti alkuun, ettei nyt tarvitse kohtaa alkaa värkkäämään mitään tämän kuuman pellin kanssa. Mutta koska aina nyt ei mene asiat niin kuin haluaisi, niin tää nyt kävi näin. Ja sen siihen saa. Nää alkaa heti vääntymään tästä kuumuudesta niin paljon. Mutta joo, pakki siihen ja siinä on sen veto kokoon, niin täältä takaa saa vielä tätä isompaa polttoainetta tonne kyytiin. Ja saa siitä nyt edestäkin tonne noin. Tämmöisellä tulimäärällä kuin tämmöisellä puumäärällä. Sitä on nyt semmonen tämmönen nippu, iso kädellinen kun käy hakemassa, niin sillä nyt on huomannut, että sillä kyllä vedet keittää. Meillä ei mikään hirveä rohitus nyt ole, mutta sanotaan semmonen 5 minuuttia maks, niin ainakin kahvivedet. Verrattuna totta kai johonkin alkoholikeittimeen, koska liekki nyt on huomattavasti isompi niin leveydeltä ja pinta-alalta, vaikka ei mikään nuotio ole, niin on huomattavasti nopeampi. Nyt meillä siellä vesi jo kiehuu ja porisee. Ja ei mennyt kauaa. Nää ei ole ehtinyt palaa läheskään loppuun nämä meidän puut. Meillä jäi vielä polttoainetta niinku tämän verran. Ja aika tehokas tuo on kyllä. Polttoaine taloudellinen. Katsotaan, onko tää nyt vielä niin kuuma, että kädet palaa. Ei palannut.
Aurinko alkaa laskemaan mukavasti ja viilentymään tämä keli. Se on kiva asia. Loppuu tuo pahin porotus. Kalatkin varmaan tykkää ja aktivoituu ehkä. Tai sitten ei. Mutta jos saadaan vielä ruokakokoista kalaa, niin valmistetaan se vielä täällä ja tehdään sitä varten sitten toiset tulet vielä. Mutta eipä tässä nyt nälkiintymään pääse, kotona odottaa ruoka. Ja niin kuin aluksi sanoin, ei tässä mikään selviytymisjuttu ole, mutta aihe vähän kiinnostaa, niin tein nyt tämmöisen päiväretken. Tai jos sua kiinnostaa selviytyminen edes jollain tavalla, niin kyllä tälle kanavalle semmoista sisältöä on tulossa vielä tänä vuonna. En ole tarkalleen miettinyt niin kuin syvällisesti, että mitä. Ehkä todennäköisesti vaan kuvaan omaa tekemistä, kun kärsin tuolla mettässä ja näytän, kuinka vähällä voi selvitä tai millä eri keinoilla voi selvitä. Ei varmasti mitään opetusta ja kouluttamista, mutta jotakin sinne päin. Syksy on siitä hyvää aikaa tehdä tuommoista, kun on märkää ja illalla ja yöllä on hyvin kylmä, niin mikään ei oikein kuiva. Niin se on hyvä aikaa kärsiä. Risukeittimestä sen verran, että suosittelen kyllä kaikille perehtymään edes siihen ja vahvasti suosittelen kyllä myös semmoisen hankkimista ja käyttämistä. Se on kiva vekoti ja sillä saa pisteitä tuolla mettässä muilta ihmisiltä ja semmoista. Pakkaan kamat ja hipsimään takaspäin ja kalastus jatkuu ankarasti, niin katsotaan mitä saadaan. Pitää parit kalamiehen rukoukset ja heittää tulille, niin on sitten ainakin se katettu ja hoidossa, niin jäämme jännittämään lopputulosta. Jatkamme matkaa, koska tuossa missä kahviteltiin, niin siitä on kalaa tullut siitä Lahdesta. Tästä välimatkalta ei ole koskaan tullut mitään. Sitten siitä mistä aloitettiin, niin sieltä on tullut kalaa, niin mennäänpä sinne. Ei ole edes missään pitkällä vaelluksella olla. Tää on ihan joku 100 metriä tää aloitus ja tuo kahvipaikan väli. Että ei tää ole mikään todellakaan haastava paikka. Paitsi näkee vähän liukas. Katsotaan saako tästä kuinka selvää, mutta se tuli naapurikin kalastamaan. Ehkä meilläkin on sitten mahdollisuus. Joku sukeltaa ja se nyt on, en mä näitä niin hyvin tunne, mutta jos se noin aktiivisesti tuossa käy koko aika pinnan alla, niin minun tietojen mukaan se tarkoittaa sitten syömistä ja tässä tilanteessa se tarkoittaa sitä, että siellä on kalaa. Tai sitten meitä lohduta, jos tuolla on kalaa. Se on siellä vielä kaukana. Mut taas ei auta kuin kattoo. Niin 2 pieneen ahveneen nyt jäi tämän päivän saalis. Sitten toisen jälkeen mietin, että 3. alan ottamaan niitä ylös ja syön sitten niitä pieniä, mutta sitten sen jälkeen niitä ei tule enää yhtäkään tässä illalla. Niin. Mutta saatiin tähän kaunis auringonlasku. Se oli kiva asia. Muutenkin ihan siis mukava päivä vietellä taas pihalla ja nautiskella. Ei sen puoleen mitään suurempaa hätiä. Mutta mä lähden kipittämään kohti autoa ennen kuin ihan synkistyy tää keli. Kyllä täällä nyt lampun kanssa näkee elää. Niin lähden kotiin syömään. Se on ruoka odottaa ja pistän saunan lämpeämään. Tästä tulee hyvä yö vielä. Mutta kiitos jos olet katsonut tänne asti videon, niin arvostan todella paljon ja nähdään taas ensi kerralla.